Tekniikkaparkki.fi. Moikka ja tervetuloa taas Tekniikkaparkin pariin. Tällä kertaa käsitellään Android-tablettia mallinimeltään Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Tästä nimestä voidaan päätellä, että kyseessä on Samsungin niin sanotusti pykälää paremman mallisarjan laite, eli tyypillisesti Samsungin nimeämisessä A-alkuisella nimellä olevat laitteet on sitä niin sanottua hinnat alkaen mallistoa ja S-kirjaimella alkavat mallit sitten pykälää parempia. Toki tässä tapauksessa S6 Lite edustaa ton S-sarjalaisten edullisinta päätä. Joka tapauksessa tämä on ihan sikäli mielenkiintoinen laite tutustuttavaksi, että kuitenkin pitää aina pohdiskella laitteita ostaessa, että riittäisikö se hinnat alkaen malli, mitä saa lisää, jos satsaa hiukkasen enemmän siihen hankintaan. Ja siihen nyt sitten haetaan vastausta, eli haetaan pikaiset tuntumat siitä, että minkälaisen tabletin saa, kun kaupasta hakee mukaan tämän Galaxy S6 Liten. Ja nyt päästään siis purkamaan paketista tämä Samsung Tab S6 Lite-mallinen tabletti. 10,4-tuumaisella näytöllä oleva Android-tabletti on siis kyseessä. Jaha, ja sitten ei muuta kuin sinettä ja aukomaan. Tuosta noin. Hyvä. Sieltäpä löytyy itse laite. Ja kuten asiaan kuuluu, niin tässä on ajateltu paketin purkaja ja on tollainen oma kahvansa tuolla oikein hollilla. Ja otetaan ihan ensimmäisenä tämä tabletti itsessään esille paketista. Noin. Ensituntuma aika tällainen jämäkän tuntuinen ja laadukas rakenne. Siellä ylhäältä löytyy kuulokeliitäntä, mitä ilmeisimmin, ja ehkäpä kaiutin ritilä tuossa nurkassa. Ja toisessa kyljessä varmaankin tuo niin sanottu herätys kautta virtanäppäin, miksikä sitä sanotaankaan, ja äänenvoimakkuussäädin, oletan näin. SIM-korttipaikka tässä kyseessä, siis korttipaikallinen malli, ja pohjassa sitten kaiutin ritilöiden lisäksi USB-C-latausliitäntä. Päästään muuten kuorimaan ilmeisesti jotain muovin palasia myös täältä pois. Nyt on tämä laite niin sanotusti käyttökuosissaan. Mutta ennen kuin tutkitaan tarkemmin, niin katsotaan vielä muut paketin sisällöt. Eli vaikka viime aikoina on vähän perinteenä ollut, että näitä latauslaitteita on vähenevissä määrin pakkauksissa mukana, niin tällä kertaa on positiivisesti käyttäjä yllätetty, ja täältä löytyy aivan täysi latausvarustus virtalähteineen ja USB-C-kaapeleineen täältä paketista. Eli niin kuin tuossa jo nähtiin, niin USB-C-liitäntäinen tablettihan on kyseessä. Jaha, mitäs muuta täällä? Pahvia. Siellä on SIM-korttikelkan avaustyökaluja, mitä ilmeisimmin jotain pika-aloitusopasta. Kyllä vaan. Hei, mikäs tää on? Näyttää siltä, että kynä. Elikkä tämän tablettimallin varustukseen kuuluu myös sitten tämä kosketusnäyttökynä. Tutustutaanpa tähän tarkemmin sitten hetken päästä. Samsungin alkuperäistuote siis tämä. Siinä kaikki. Noniin. Hei, nyt ollaan jo niin pitkällä, että katsotaanpa lähteekö laite heti suoriltaan käyntiin ilman latausta. Ja johan toki siellä ainakin sen verran on virtaa, että homma lähtee käyntiin. Kielivalinnat täältä vielä kohdilleen. Suomi, ok, ja sittenpä päästään laitteen käytössä alkuun. Nyt mulla on tabletista jo hiukan käyttökokemuksia, joten voisin näitä ensituntumia tässä teille saman tien jakaa. Ensinnäkin tämän Samsungin S-sarjalaisen tabletin rakenne on mun mielestä aika onnistunut. Tämä on jämäkän tuntunen,
kädessä ja vaikuttaa suhteellisen kestävältä. Ja nimenomaan tässä vaakatilassa, jos tällä katsoo videosisältöjä näin, niin silloin kun hoksaa pitää laitetta oikein päin, niin kaiuttimet jää fiksusti tuonne yläreunaan molemmille puolille. Eli stereoäänentoisto toimii aika kivasti, eikä sitä kovin helposti tule sitten kämmenellä peittäneeksi, kun tyypillisesti varmaan tablettia pitäisi kädessä vähän niin kuin tähän malliin. Se on fiksua suunnittelua, ja mitä muutenkin noihin kaiuttimiin tulee, niin täytyy sanoa, että äänentoisto on tässä tabletissa itse asiassa varsin hyvää luokkaa, eli soundissa on hiukan jopa potkua, vaikkei tietenkään täysmittaisten kaiuttimien tehoon päästäkään. Ohjelmistopuolesta etuna on se, että täältä löytyy jo tässä vaiheessa Android 13 versio ja marraskuun tietoturvapäivitykset, kun nyt joulukuussa ollaan menossa, eli varsin hyvin ollaan ajan tasalla. No sitten vielä yksi juttu, joka erottaa varsinkin edullisempia tabletteja tätä Samsungin S-sarjalaista S6 Liteä tässä tapauksessa, on tämä kynä. Ja tälle kynällehän on suunniteltu laitteen kylkeen myöskin kiinnityspiste, eli se tarttuu magneetilla kiinni tähän laitteen kylkeen, noin, ja kulkee ainakin jossain määrin pysyvästi mukana. Eli on tässä hiukan sellaista vastetta tässä kynässä, ettei se ihan nyt heiluttamalla ilmassa tästä mihinkään putoa. Tosin väittäisi, että kyllä se laukussa mukana kulkeessa varmasti sitten tuosta magneeteistaan tipahtaa, mutta kätsä idea kuitenkin pysypähän kynä mukana niin kauan kuin pysyy. Mutta tämä kynän kuljetettavuus ei ole se ainoa juttu, mikä tässä ratkaisee, vaan myös se, mitä tällä voi tehdä. Kynän tuossa sivussahan on yksi nappi, ja kun tämän napin painaa pohjaan, tuosta noin, ja napauttaa näyttöä pari kertaa, noin, siitä se herää, niin pääsee tällaiseen muistiinpanotilaan, jossa voi sitten kynällä kirjoitella vapaasti, mitä nyt sitten haluaakaan tähän näytölle. Ja tässä on mun mielestä aika hyvä vaste tässä kynässä, eli jos vähän jotain tarkempaakin tässä koittaa kirjoitella, niin se on ihan hyvin mahdollista, vaikka meikäläiseltä tämä nyt ei häävisti tämä kirjoittaminen käykään, mutta samalla tavalla sitten kun tuo painaa tuon kynän napin pohjaan, niin voi sitten näitä meikäläisen harakan varpaita poistaa sitten tuosta ruudulta. Eli aika kivasti toimiva muistiinpanojärjestelmä, varsinkin jos on sellainen ihminen, että ajattelee asioita visuaalisesti ja mielellään piirtäen tekee muistiinpanoja. Sitten tuolta ylänurkasta tallenna painalluksella muistiinpanot menee sitten tänne laitteeseen jemmaan ja niitä voi sieltä sitten jatkojalostaa tai kertailla mieleensä. Ja toki myös näyttö päällä tästä kynästä on iloa, eli tuolta sivusta kun tökkäsee kynäkuvaketta, niin täällä heti on tarjolla jo oletusasetuksilla muutamia eri toimintoja, joilla kynää voi hyödyntää. Toki tällä voi myöskin käyttää laitteen käyttöliittymää ihan noin niin kuin sormenkorvikkeena, eli kun tökkii ruutua kynällä, niin tällä saa ehkä vähän tarkemman tuntuman sitten siihen, että miten tätä laitetta oikein ajetaan. Näin. Jos vielä jotain pientä tällaista sanomistakin tästä voisi todeta, niin ainakin se tulee nyt päällimmäisenä mieleen, että tämä laturi, joka tulee paketissa. En nyt sinänsä siitä halua ollenkaan valittaa, että laturi on mukana. Sekään ei nimittäin ole itsestäänselvyys aina. Mutta kun katsotaan täältä näitä teknisiä tietoja laturin kyljestä, niin käy ilmi, että latausteho vaan 7,8 wattia, joka on kuitenkin mun mielestä vähän ehkä alakanttiin, kun kyse on kuitenkin tablettitietokoneesta, jossa on suurehko akku. Se tarkoittaa sitä, että latausaika väkisinkin on jossain määrin pitkähkö. Ainakin jos tottunut siihen, että kännykän akkuun saa virtaa hujautettua jo puolessa tunnissa aika pitkälle, niin se olisi ehkä sellainen parannettava keissi. Tabletti itsessään kykenee ottamaan hiukan vauhdikkaamminkin virtaa vastaan. Eli nyt väärin muista, niin noin 15 watin teholla, jos tähän sitten laittaa kaveriksi vähän tehokkaamman laturin. Ohjelmistopuolella tätä Samsung Galaxy Tab S6 Liteä suojaa Knox, mutta tarvii laite joskus myös hiukan fyysistä suojaa, joten katsotaanpas vielä minkälaista tällaista yhtä tarjokasta Samsungilla on tähän myydä kaveriksi. Nyt näköjään ei saa käyttää tuota vanhaa uskollista luotettavaa
mattoveitseä tähän avaamiseen, joten yritetäänpä nyt sitten saada taivuteltua paketti auki ihan ilman työvälineitä. Noin. Tyylikkään musta kuori niin kuin on tablettikin. Ja kun on valmistajan oma lisävaruste, niin voisi kuvitella, että tämä nyt sitten melko lailla hyvin laitteeseen osuu kohdilleen. Katsotaan. Eli näin päin varmasti. Huomaa muuten, miten nopeasti alkaa sormenjälkiä kertymään näyttöön, mutta se nyt tietysti on kosketusnäytön kannalta ihan luonnollista. Tuohon vähän niin kuin magneetilla tuntuisi tarttuvan tuohon kuoreen. Kiinnittämä laite ja kamera osuu oikealle kohdalle. Joo. Kansi läpsähtää varsin jämäkästi kiinni. Ja se täytyy sanoa hyvänä puolena tässä book coverissa, että tämä on aika ohut, eikä nyt sitten hirveästi tee tästä tabletista paksumpaa. Joo, katsotaan sitten vielä, onko tätä. Joo, aivan, eli tämän pystyy sitten myös taivuttelemaan tällaiseksi pöytätelineeksi, jos haluaa katsella vaikka jotain YouTube-videoita tällä tavalla pitämättä laitetta omassa kädessä. Joo, eli noin. Tässä on jopa, aivan, tässä on 2 kohtaa, mihin magneetti tarttuu, eli ne näkyy tuossa tuollaisena raitoina. Ja sillä saa vähän niin kuin 2 tällaista erilaista jyrkkyysastetta tuohon näytön kulmaan. No niin, hyvä idea. Tämä vaikuttaa ihan asialliselta tarjoamalta tabletin suojaksi. Siinäpä käyttökokemuksia tästä Samsung Galaxy Tab S6 Lite 2022 versiosta. Ja jos näin yhteenvetona nyt ajatellaan, niin kyllä tässä tapauksessa mun mielestä se pieni lisäsatsaus kannattaa. Mun viimeisin kontakti noihin Samsungin edullisiin malleihin on lähinnä ollut tuon A7 Lite-tabletin kautta, joka taas sitten on aivan hinnat alkaen mallia. Kyllä siihen verrattuna tämä S6 toimii mun mielestä vähän vikkelämmin ja sulavammin, ja siinä mielessä tuo pieni lisäsatsaus on ihan perusteltua. Kuin sitten toki myös mun mielestä tablettien mittakaavassa varsin hyvät kaiuttimet on kyllä sellainen käyttömukavuutta tuova tekijä, kuin myös sitten tämä kynä, jolla pystyy sitten kirjoittamaan näytölle ja muutenkin operoimaan tätä tablettia, niin nämä on sellaisia ihan mukavia lisäjuttuja, joista kannattaa hiukan lisää maksaa. Kaiken kaikkiaan siis Samsung Galaxy Tab S6 Lite 2022 osoittautui ihan tasapainoiseksi ja hyväksi vaihtoehdoksi, jos nimenomaan etsii sellaista yleiskäyttöistä Android-tablettia. Toki sitten myös siellä kilpailevassa leirissä Applen puolella löytyy näitä iPad-sarjan laitteita, joista edullisimmat alkaa jo olla suurin piirtein samassa hintaluokassa tämän Samsungin S6-sarjalaisen kevyisimmän mallin kanssa, joten mennään jo taas sitten myös vähän niin makuasioihin, että haluaako mieluummin Applen käyttöjärjestelmäekosysteemiin vai Androidiin. No sitä ratkaisua ei ehkä tässä videolla nyt saada sen suuremmalti tuotua esille, mutta makuasiasta on kyse, niin sanoisin, että jos Android kiinnostaa, niin tämä Samsungin S6 Lite-versio on varsin tasapainoinen ja varteutettava esitys, joten kannattaa tähän tutustua. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitoksia, kun olit Tekniikkaparkin videon mukana ja matkassa. Ei muuta kuin seuraavaan videoon ja moi moi!